No aika raastava peli, että ei missään nimessä välttämättä ollut hirveän kaunista aina, ainakaan meidän osalta. Ei näyttävää, mutta sitten taas tullaan siihen, että jos vertaa jalkapallon maailmaan, niin FC Barcelonaa vastaan pelata, että ei se meidän homma täällä olekaan viihdyttää. Että ensimmäinen erä meiltä huono, sitten pystyttiin parantamaan pikkuhiljaa puolustustaistelua, oltiin aika sitkeitä ja saatiin maaleja. Kolman erä loppu varmaan aika trilleri, että meillä äijä läpi pari minuuttia ennen loppua ja sen jälkeen Tutolla vielä pari tyhjää verkkoa, josta ei uponnut. Jatkoajat tietenkin sitten hyvin perustaistelua, että kyllä me sitkeästi puolustettiin ja laukaisutilastot näytti varmaan sen, että Kuusela joutui muutaman kiekon noppaan kiinni. Kyllähän nyt toinen jatkoaika, kolmas jatkoaika, niin molemmin puolin varmaan alkaa olla aika väsynyttä jalkaa, että sitten se on pienet asiat, jotka ratkaisi meillä tänään pomppia. Ensimmäinen voitto täältä ja lähtään palauttelemaan ja kohti perjantaita Heinolla. Joo, mä kiitän kollegaa ja pelittöä erittäin hyvästä pelistä. Se oli playoffia ja me oltiin tässä mastilla eilen harjoitusten jälkeen. Tarjosin pojille semmoinen spagettidinneri ja kerroin, että on 100 millimetreistä ja tänään ne millimetrit oli vastustajan puolellaan. Otettiin muutama pönttöjäähy ja kaikki näki, millä kaveri teki maalit. Ja mä tiedän tämän joukkueen vahvuudet ja kerron tuolla kopissa, että teillä on aika kokenut äijä puikossa. Tarkoittaa sitä, että hävitti yksi taistelu, mutta sota ei hävitty. Et se jatkuu. Se, mikä mua hämmästyttää vielä kerran, mä sanon näille veli Vanninen ja kumppanin tuossa, että ette saatana ymmärrä, että toi on ajan peluta, kun se molari ottaa 80 kypärän sieltä pois päästä. Mä olin 1977 maajoukkueen kapteenina Viinis, kun mä näin, kun saatana Virus Lindbergin, mun hieno kollega, teki saatana ryssää vastaan, kun se oli suht koot samanlaista. Niin silloin Krubbe Lundbergin niminen saatana laitahyökkäjä ja niin sanotusti kuoli sinne aitioon. Ja silloin tuli itä-saksalaiset tuomarit sinne katsomaan, että eikä se nyt vaan saatana kuollut. Ja kuin ollakaan se samainen Lundberg tuli ja heräsi kahden minuutin päästä ja heitti ne kaksi verkkoa siihen loppuun. Et mä luulin, että nämä veljet tuli Itä-Saksasta. Mutta se oli 100 millimetreistä, hävittiin tänään, mutta tämä iso game on mun mielestä vasta alkanut, kun jos mä oikein ymmärsin tuot liiton miehet, mitkä yleensä on heittänyt penaltin, niin se on 4 voitosta. Mutta tässä mä toivon sitten ihan todellakin, että jos niin sanotusti joku pistää kiekon katsomoon, niin se on delay of the game. Jos molari ottaa 80 kypärän pois, että seuraava olisi ollut, se olisi mennyt se Vannisen kanssa tuonne saatana jalkapallokentällä, Vannin olisi todennäköisesti lähtenyt mukaan. Ja kysynyt varmaan siellä jalkapallolla monta sänvitsi sä otat. Mut se siitä ja taistelu jatkuu. Loistavaa!